Sain justiin tyttäreltä ihanan joululahjan. 600 euron puhelinlasku. Ensimmäinen päivä joulukuuta. 3 päivää ennen joulua. Itkeekö vai nauraako vai mitä jää. Huomenta. Mä oon tänään autokaupoilla. Mä oon tänään X-Pilin myymälässä katsomassa vähän uutta autoa. Tesla pitäisi vaihtaa, niin. Täällä nyt ollaan. Tadi. Mä en tiedä, miksi on aina niin kiva tulla autokauppaan, kun nämä autot on aina niin puhtaita ja uusia. Moi! Tää on aika kiva. Mä tykkäisin tästä. Mutta ehkä mustana tämmönen olisi mulle kiva. Täällä on kyllä aika paljon kivoja autoja, pakko myöntää. No kuule, päädyttiin nytte Y-malliin. Tää onkin kolmonen. Täällä valitaan, että minkälainen otetaan. Mä en ollut yhtään varautunut siihen, että mun auto jää tänne tänään. Vaikka on kyllä siis tosi kiva saada uusi auto alle, mutta siihen mä en ollut varautunut, että se jää tänne tänään. Tällainen. Kiitos, mä tyhjensin ton auton. Tai sen mun edellisen auton, koska mä en oikeesti olettanut yhtään, että mä niinku saan jo tänään sen auton käyttööni. Ja mulla muun muassa oli siis muoviroskat, pahviroskat, kaikki roskat autossa. Luojan kiitos, mä vein ne pois ennen kuin mä menin tonne. Mutta tiedättekö, vaikka sä kuinka pidät niinku siistinä sun auton, ja mä siis pidän tosi siistinä mun autoa, mutta siellä on silti paljon tavaraa, koska tuossa S-mallissakin sä saat sen lattian ylös siellä ja sinne pohjalle saat tunnettua vaikka mitä siellä oli, taitettavia tuoleja, sateenvarjoja, vilttejä, juomapulloja, kaikkea tällaista. Niin mua ehkä vähän hävetti sitten, kun mä tyhjensin sitä autoa siihen viereiseen autoon, kun myyjä seisoi siinä vieressä ja jutteli mun kanssa, niin mä olin sillä tavalla, että joo, että hei, sä voit mennä sisälle, sun ei tarvitse palella tässä ulkona, mä voin tyhjentää tämän nopsaa tästä, koska mä en oikeasti halunnut, että sä näkee, että kuinka paljon tavaraa mulla on. Noniin, nyt on S tyhjennetty ja lähdetään uudella Yllä liikkeelle. Ei vitsi, mitä jännää. Mulla ei ole ikinä ollut uutta autoa. Ikinä. Wow. Eli tosiaan mulla oli ennen Tesla Model S ja nyt vaihdoin Y:hyn. Ja mitäs eroavaisuuksia? S on mun mielestä enemmän semmonen sporttimallinen. Se mun mielestä näyttää semmoselta kivalta sporttiselta autolta. Mä tykkään siitä niin kuin sen ulkomuodosta. Se on matala. Siinä talvella se mataluus ei ole kyllä kiva, koska se on aivan täynnä lunta se pohja. Tai noin lokasuojat. Mut muuten ei niin kuin ole mitään semmoista fiksaatiota siihen tiettyyn malliin. Toi Y on paljon korkeampi. Se on kuitenkin lyhyempi ja kapeampi kuin mitä S oli. Mutta tämä on korkeampi. Tämä on tämmöisen niin kuin minimaastoauton niin sanotusti semmoinen sen tyyppinen. Mutta onhan se tosi niin kuin kiva, kun se on uudempi. Se mitä mä tuossa Y:ssä en niin hirveästi tykkää, niin siinä ei saa pois sitä
moottorijarrutusta pois päältä ollenkaan. Eli kun sä painat kaasua ja nostat kaasua pois, niin se automaattisesti jarruttaa. Ja siitä mä en tykkää, että mä haluaisin niinku itse käyttää sitä jarrua. Kyllä sen saa niinku pienemmälle, mutta S:ssä se sai kokonaan pois. Ja tota, sitä en tiedä, miksi sitä ei saa tuosta Y:stä, että se on näissä uusissa otettu pois, että sitä ei saa, että se on niinku vakiona. Muuten tykkään kyllä todella, todella paljon. Siis tajusin just äsken, että mun ensimmäinen niin kuin uusi auto, että ei lähdetä sellaisella, jolla on jo 100 000 ajettu. Täällä on 9 000 ajettu. Eiku? Joo. Näin. Oh my god. Mun täytyy nyt vaan niin kuin hetki olla tässä ja niin kuin olla tyytyväinen itseeni niin kuin hetki. Kyllä nämä on semmosia niin kuin juttuja, jotka niin kuin tuntuu, että jotain on tehty oikein, kun pystyy itselleen tällaista tarjoamaan, vaikka onkin materiaa, mutta silti. Tällaisena hetkinä, kun niin sanotusti sä saavutat jotain isoa, ja nyt vaikka edelleen puhutaan materiasta, niin mäkin on, mä en ole rikkaasta perheestä, mä en ole niin kuin saanut asioita, vaan kaikki mitä mä oon itselle niin kuin saanut, niin sitten mä oon joutunut sen itse tekemään. Niin aina kun tällaiset, niin kuin, tällaista saavuttaa, niin mun mielestä on tosi tosi tärkeää katsoa, että mitä kaikkea sun elämässä on ollut, mitä sä oot käynyt läpi, mitä sä oot selvinnyt ja kaikkea mitä niin kuin paskaa on voinut olla elämässä, niin sä oot nyt tässä. Niin semmoisessa hetkissä on mun mielestä tosi tärkeä niin kuin pysähtyä miettiä se, vaikka niin kuin kyseessä on materiaa, mutta se, että sä pystyt saavuttamaan jotain isoa, niin se tekee niin kuin sen, että se luo uskoa siihen, että hei, asioista voi selvitä ja voi päästä niin kuin tosi hyviin asioihin. Se luo myös sen, että se tuo niin kuin ainakin mulle tosi isoa motivaatiota, että hei, jos mä pystyn tähän, jos mä niin kuin pystyn saamaan tämmöisen yhteistyön niin kuin X-Billin kaltaisen liikkeen kanssa, niin kyllä mä pystyn tekemään paljon muitakin niin kuin hienoja asioita. Ja mulle tulee itselle semmoinen niin kuin tosi iso drive päälle, että hei, mitä mä teen seuraavaksi. Ja ne seuraavat asiat saattaa sitten taas olla sellaisia, mitkä ei ole niin materiaaliin liittyviin, vaan ne saattaa olla mun elämään liittyen, toisten ihmisten elämään. Että niinku vaikka, niin kuin sanottu, tämä on materiaa, niin silloin kun sä saavutat jotain, mistä sä oot ylpeä, niin silloin kannattaa ottaa se hetki ja vähän niinku olla ylpeä itsestäsi, miettiä sitä sun matkaa, että mikä kaikki on johtanut siihen ja nauttia siitä. Ja tää on kyllä ollut niin kuin isosti sellainen projekti, mistä mä oon nauttinut. Ja mulla on tosi paljon ideoita, mitä mä haluan heidän kanssa toteuttaa. Ja toivon, että niin kuin tästä tulee pitkäaikainen yhteistyö. Jouluviikko. Enää 4 päivää jouluun. Mua ei ressaa, koska mä en aio stressata tästä. Mä en itse asiassa edes ymmärrä, miksi ihmiset niin kun ylipäätään aiheuttaa stressiä tähän aikaan. Kaikista typerin stressin aihe on se, että kun pitää käydä siellä ja pitää käydä mun vanhempilla, pitää käydä siellä ja pitää käydä tuolla ja sitten sä koko sen, kaikki ne päivät vaan seilaat ympäriinsä ja stressaat siitä, että jokaisen luona pitää käydä, eikä nautita yhtään. Mä oon sitä mieltä, että jos joku loukkaantuu siitä, että sä et mene käymään jonkun luona, niin so be it. Ihmiset ei odota sun käyvän koko vuotena, eikä ihmiset edes käy koko vuotena sun luona. Mut sit jostain syystä jouluna on pakko käydä. Niin kuin minkä pitsin takia. Ei mene
Ui, tulee iso auto tuolta. Mahtuukohan se tästä? Niin, niin. Siinä. Eli mä otan iisisti. Mä oon menossa tässä. Mä oon menossa tässä kasvohoitoon. Ja sen jälkeen vielä hakeen pari joululahjaa ja otan vaan iisisti. Juteltiin äsken, mitä mulle tullaan tekemään, niin tullaan tekemään jotain neulapistosjuttuja. Ja heti kun mä kuulin ton neula, niin mä oon sellainen, mitä? Mutta toisaalta olihan nyt tuolla 8 tuntia tatuoinnissakin, niin kyllä mä nyt varmaan kestän 15 minuuttia. Yes, tänne mennään. Haluaisit sä vähän kertoa mulle, mitä me tehdään täällä? Joo, laitetaan tästä Heijal 40. Biorevitalisaatiohoito on se tästä, mutta se on todella korkea pitoisuus hyaluronihappo sisällä. Että se on just se hoitoperiaat, mitä meidän iho niin menettää, jos tulee ikä. Että nyt laitetaan sen sinä takaisin. Okei. Okay. Apua toi neula. Sain justiin tyttäreltä ihanan joululahjan. 600 € puhelinlasku. Kaskta 1. päivä joulukuuta. 3 päivää ennen joulua. En tiedä, itkeekö vai nauraako vai mitä. Ja jos mietitti miten, niin hän on ollut ulkomailla. Ja soitellut vähän. Ei vittu, mä sanon, ei vittu. Kun mä sanon, että tässä viimeisen puolen vuoden aikana on joka viikko tullut jotain paskaa, niin on ollut joka viikko oikeesti. Te ette usko. Ja varsinkin kun niin kuin mäkin teen niin sanotusti julkista työtä somessa ja tubessa, niin kun mä sen sanon, että te ette voi koskaan tietää, mitä ihminen käy läpi, pelkästään sen perusteella, mitä niin kuin tässä ja somessa näin, niin uskokaa se. Te näette vaan niinku pintaraapasun siitä. Mäkin niin kuin hyvin, hyvin rehellisesti kerron täällä meidän asioista, mutta silti se on niin kuin pintaraapasu siitä, mitä oikeasti on, kun on asioita, mistä ei yksinkertaisesti voi puhua. Joten tämä pieni 600 € lasku niin kuin tällä hetkellä ei oikeasti tunnu niin kuin miltään, koska se on niin kuin pientä verrattuna siihen, mitä on ollut. Mitä joutuu niin kuin kantaa harteilla. Ja silti yrittää niin kuin tehdä tätä omaa työtä, koska tämä on sitä niin kuin joskus oikeasti tuntuu siltä, että olisinpa vaan niin kuin kaupan kassalla ja ping, ping, ping. Mutta tällainen jouluviikko meille nyt. Saadaan sitten miettiä, että millä tavalla tyttö kerää rahan, koska hän saasi sitten kerää tämän rahan. Ei ole tekemässä mulle töitä, ei ole tekemässä kotitöitä, koska se ei mene meidän pussista. Mä en pistä penniäkään tuohon laskuun omaa rahaa. Hän saa kaikki itse tehdä sen ja on tasan sitten kuukausiaikaa myös tehdä sen. Ja se on jännä, mulla oli tänään semmoinen päivä, että mulla oli tosi paljon töitä, että mun pitää kuvaa ja meikkaa ja tässä mulla on pöytä täynnä tuotteita, mistä pitäisi kuvaa
hiljaa. Vlogin spiikki pitäisi kuvaa. Ja sit tulee tällainen. Ei muuta kuin pellenaamari päähän ja töihin vaan. Pitää unohtaa kaikki tommonen saiba päästä ja tehdä vaan. Ei muuta kuin nyt ensimmäisenä lähdetään Lexin kanssa tonne vesisateeseen lenkille. Miettii näitä kivoja asioita. Uhuh. Tähän väliin nopeasti. Jos et ole kanavan tilaaja, niin käy ehdottomasti tilaamassa. Vaikka sä et olisi aktiivinen YouTubessa, niin käy silti tilaamassa kanavaa, koska sillä tavalla sä pystyt tukemaan täysin ilmatteeksi tätä sarjan tuottamista ja olisin siitä hyvin, hyvin kiitollinen. Niin mitä sä sanoit äsken, että mitä sä tekisit, jos sun lapsi toisi 600 euron puhelinlasku? No, adoptiocenter. Kukaan mun lapsista ei tule 600 euroa käyttämään vahingossakaan. Okei. Okay. Mutta jos se on nimenomaan vahinko? No. Minäkö ja se ollaan todennäköisesti eri ihmisiä. Mun oli oikeasti vahinko, mut niin kun, sehän on mun oma virhe, jos mä kasvatan mun lapsen tarpeeksi tyhmäksi, että se käyttäisi 600 euroa. Yrität sä sanoa, että se on mun virhe? Niin! Mä en sano sua tyhmäksi, koska kaikki tietää, että sä oot fiksu nainen. Mutta jos mä en pysty kasvattaa sitä selkeästi tarpeeksi hyvin, niin se kuuluu sinne adoptiosentteriin. Niin, tai sitten sä vaan annat sille opetuksen, että hei, nyt hankit sen rahan jostain. Eihän se maailma siihen kaadu, mutta se raha pitää vaan jostain hankkia. Todennäköisesti minulla ei ole tässä kivaa taloa ja kivaa Teslaa ja kivaa töitä ja kivaa, niin ei, ei se tarkoita sitä. Mulla on Alina yhteistyöauto, josta mä maksan paljon vähemmän kuin joku maksaa jostain perusautosta. Sen takia mulla on yhteistyö, koska ei mulla ole varaa maksaa autosta. Ja. Silti Alina. Mikä oli nyt sun suunnitelma, millä sä lähdet sitä rahaa keräämään? En kerro. Niit noita sun tauluja. Kahdella. Se on hyvä idea. No en. Voi, se on oikeesti hyvä idea. Mun taulut eilen myytäväksi. Mitä se siinä? Kuka se siinä mussukkaa? Sä et tuo mulle tollasta laskua, ethän tuo. Tuo jonkun 10 000 eläinlääkärin maksun kohta. Älä please, I beg you, älä. Mitä? Älä tuo Aleksi mulle laskua. Uskokaa tai älkää, kun mä Instagramissa mainitsin tuosta Alinan puhelinlaskusta. Niin somekansahan rupesi ostamaan näitä Alinan tauluja. Kyllä. Ja hän siis sai kerättyä 160 euroa tähän laskua varten, mikä on niinku tosi iso apu Alinalle. Ja en voi muuta sanoa kuin niinku kiitos tuhannesti niinku ihmisille, jotka on noin niinku hyväsydämisiä, että haluaa niinku auttaa Alinaa. Ja Alinalle tulikin heti niinku semmoinen pikku paniikki niiden taulujen suhteen, että hänenhän täytyy nyt maalata oikein hienot taulut, kerta ne menee niin kuin eteenpäin. Niin on kyllä niin kuin monesti yllättänyt sosiaalinen media myös positiivisesti, vaikka siellä on paljon haittapuoleja, mutta hyvin, hyvin paljon positiivista. Kun mä heräsin siihen semmoiseen niin kuin niin kuin pahan oloon, kun sattuu, niin aikaisemmin sitä ei ole koskaan ollut. Mä oon aina pystynyt nukkumaan, koska en niin kuin tiedä, että ei se ole niin kuin koskaan ollut lopullinen, mutta nyt mä sitten heräsin siihen, että kyllä tää on niin tässä koskaan.